päivää. Ja te olette seuraava kyky. Väyrynen Paavo, mitä te esitätte? No, minä olen elämän uraani tässä mietiskellyt ja tuolla Amerikassa hän kävi sillä tavalla, että tämä Ronald Reagan oli ensin filminäyttelijä, hänestä tuli sitten poliitikko ja presidenttikin. Ja minä ajattelin, että olisikohan minusta tähän filmialalle, kun minua kovasti kiinnostaisi. Minulla on myöskin kokemusta. Minä olen kuka ei alalle noin vaan hypätä. Että niin, mutta minä olin jo filmissä. Uuno Turhapuro elokuvassa esiinnyt ja sain valtavat katsojaluvut. No ei, kyllä mä muistan tämän pätkän. Tähän oli aivan lyhyessä pätkässä ja mä luulen, että ei se nyt teidän takia ne katsojaluvut niin valtavat ollut. Että kyllä se oli liian pieni näyttö, ei se vielä todista mitään. Kyllä pikkusen vankempaa. Minä olisin kyllä valmis teille, hyvä herra, niin antamaan pienen lisänäytteen, vaikka vähän tärskäyttämään pidemmän pätkän. No tärskäyttäkää sitten, mikä sitten, no tärskäyttäkää. Mutta nyt olisi niin, että meidän pitäisi vaihtaa paikkaa. Kun siis maaherra on siellä pöydän takana ja venäläinen kenraali. Kuka se on meillä ollut tässä toimistossa niin, että me agentit istutaan täällä pöydän takana ja te. Mutta saisiko kuitenkin nyt pyytää, koska siis maaherra on siellä pöydän takana. Jos äkkiä tapahtuu, niin olkoon no niin. Tämän kerran. No niin, kiitoksia. Mukava, että ymmärrätte tämän. No, tässä on lakikirja. Tässä on lakikirja. Te olette venäläinen kenraali, minä leikin näin. Ja nyt sitten minä esitän teille isänmaallista jämärää tekstiä maaherra runosta. Kenraali, niillä joita uhkaatte on suoja vahva tää. Meillä aare kallis turva aseeton se on, kuik ikään onni vaihettuu. Sen valtiaanne vahvistanut on, se häneen turvaantuu. Siin ikivanhuudesta säädetään, jos rikkoo ken, niin syy on hänen vaan. Ei vaimo ole vastuus miehestään eikä miesi vaimostaan. Jos rikostaan maataan puolustaa, jot ei voi kelpo sydän myönnyttää, miest aseellista silloin rangaiskaa, laps vaimo säästäkää. Te voiton saitte, teil on valta nyt. Siis minun tehkää miten miellyttää. Mut laki, ennen mua syntynyt myös jälkeheni jää. Mitäs sanotte, eikös tässä kuitenkin ollut jonkunlaista otetta? No joo, eihän kyllä siinä selvästi on asian kanssa tehty töitä, mutta kyllä mä olen sitä mieltä pikkusen niin kuin Reaganinkin kohdalla, että eihän nyt siis mikään ihmeellinen presidentti ilmeisesti ollut, mutta kyllähän oli vielä huonompi näyttelijä. Että. Niin, mutta minusta voisi tulla parempi näyttelijä kuin poliitikko. Ehkä. No voihan sitä kokea, pyrkikää kouluun, tulkaa kouluun esimerkiksi. Niin. No, kiitos neuvosta. Joo, kiitos. Näkemiin. Kiitos. Mutta nythän minä pääsinkin ohjelmatoimistoon töihin. Seuraava kyky sisään.